No niin, hyvää iltapäivää. Ollaan täällä Raumalla. M&R Lifestyle vaateliikkeessä ja nyt paikan työntekijä kertoo meille vähän omia kokemuksiaan täältä. Ole hyvä. Kiitos. Kyllä nämä on oikeastaan semmoisia asioita, mitä on aina itse pyrkinyt välttelemään, mutta täällä se on ollut täydellinen todellisuus oikeastaan semmoisiin asioihin, mitä on, ei voi edes kuvitella eikä voi edes tajuta välttämättä. Muutamia asioita, mitä itse olen kokenut, on ihan fyysisiä kosketuksia niskassa. Toisinaan yksin täällä olen ollut nyt liikkeellä töissä ja nämä kokemukset on tullut kahvihuoneessa, kahvia juodessa. Ja niskaan on koskettu ja heitelty hiuksia, että se on ollut se tuntemus. Hän on kolisettunut itse asiassa myöskin noita lautasia tuolla kahvihuoneessa, eli lasit heläjää. Okei, että se ihan kuuluu niin kuin ihan semmoinen lasien helinä ja kyllä. Aha, okei. Juu. Joo. Ja sitten se energia siirtyy myöskin minun mukana, että jos mä haluan vaan pois sieltä kahvihuoneestakin, mitä mä oon niin sinne mennyt, niin tullut tänne sitten putikin puolelle, sitten niin valot räpsyy. Okei, sen tavallaan on seurannut sua sitten sieltä. Niin kuin, tuntemus tulee, että hän tulee niin kuin perässä. Ahaa, perässä. Kyllä. Okei. Ja toi rappukäytävä, se on ollut aina yhtä ahdistavaa. Mä oon kerran siellä käynyt, mä oon myöskin päättänyt, että mun ei tarvitse siellä käydä. Että mä oon tehnyt välini hänen kanssaan selväksi, että joo. Minä käyn vain sitten, jos on pakko hakea sieltä jotain. Aivan. Sesonkin tavara tai jotain muuta. Okei. Mut kuten niin, kuten täällä varmaan sitä aistetaan myöskin, niin tuo rappukäytävä tuonne yhdessä, niin se on ollut kaikista ahdistavin. Aivan. Paikka. Kyllä. Okei. Joo. Me voitaisiin vähän kiertää täällä liikettä ympäri ja sä voit samalla kertoa, jos vielä tulee jotain fiilareita kautta muistikuvia. No mennäänkö vaikka? Toki. Joo. Mennään siitä. Vaikka sinne kahvihuoneeseen. Joo, mennään itse kahvihuoneeseen. Mennään siinä. Sen verran oikeastaan tästä välitilasta. Tämä on, niin, liiketilahan on puhkottu auki. Aha. Tämä on ollut siis tässä yli 5 vuotta. Joo. Tämä ensimmäinen huoneisto ja sitten on niin puhkottu niin, että me on saatu myöskin tämä toinen liikehuoneisto auki tähän. Aha. Niin tässä on myöskin semmoista tietyn tyyppistä laahaavaa askelta on kuullut. Okei. Okay. Meidän aikaisempi työntekijä. Mä en ole itse kuullut tätä. Niin. Mutta okay. Hän on kuullut, että hän on kuullut tässä laahaavaa askelta. Joo. Tässä. Aha, joo. Wow. Ja kahvihuonehan on tietysti myöskin semmoinen, se on että tämä on, että toi alue, mikä nyt on peitettynä, niin siellä on lasitavaraa ja astiastoa, niin se on sitten tämän tästä aina helisee. Niin. Toi seinähän on vasten ullakkoa. Aha. Okei, joo. Eikä käytännössä, että se on niinku se, niin. Se välitila, mikä on tuolla takana, niin se on suoraan ullakolla. Joo, että siellä ei ole mitään, niinku, mikä helisisi niinku takaisin. Aivan. Mm. Aika jännä. Joo. Okei. Joo. On kyllä hienon näköinen paikka, että jos liikutte Rauman suunnalla, niin tulkaa ihmisen poikkeen. Suosittelen, todella viihtyisen näköinen liiketila. Tämmöinen kodikas. Elämysten putiikiksi sanotaan. Niin, elämysten putiikiksi sanotaan. Aivan, joo. En yhtään, niin, elämyksiä vähän kaikenlaisia. Niin. Mutta ei kai siinä, hei. Kiitos sulle ja kiitos. Me varmaan jatketaan tästä sitten eteenpäin. Kiitos. Jees, kiitos. Jep.